Tervetuloa Riistan YouTube-kanavalle. Tänään käsittelyssä on Sako S20 hybridikivääri. Sako S20 tuli markkinoille nyt keväällä melko rytinällä. Siinä oli iso ja hyvin onnistunut julkaisukampanja, joka toteutettiin verkossa ennen IVA-messuja, jotka sitten peruttiin. Ja se on ollutkin sen takia ehkä sitten yksi tämän kevään ja alkukesän puhutuimmista kiväärimalleista. Ja tänä päivänä käydään läpi vähän, että minkälainen tämä on ammuttavana ja sitten miten tätä saa muokattua kunkin maan mukaiseksi. Mennään nyt käymään kuitenkin ensiksi ampumaradalla. No niin, ja sitten otetaan Sako range ja kokeillaan sitten vähän, että miten se tällä käy. Ja nyt meillä on sitten suujarru käytössä, että näkee vähän tuon vaikutuksen myös tuohon rekyyliin. Rekyyli ainakin mukavasti poistuu suujarru tuossa. Kokeillaan sitten range vaimentimen kanssa seuraavaksi. Ja tuon ensimmäisen ratakäynnin perusteella, kun mä pullin tämä Hunter-mallin etutukki, vaihdoin siihen tämän Precision-mallin takatukki, niin se oli hyvä ampua, mutta sitten siinä tuli pikkusen semmoinen painotusongelma, että se ei oikein niinku laukaisten välillä tahtonut sillä lailla asettua pusseilla oikein hyvin, niin vaihdoin sitten näin päin tämän homman, eli katsotaan miten käy seuraavalla videolla, missä ammutaan erilaisilla konfiguraatiolla. No niin, ja ammutaan Sako Powerhead 2 Barnest Tippet TSX-luodilla. 120 grainia, 7,8 rammaa. Tämä on hirvi laillinen nytten. Katsotaan vähän noita nopeuksia, mitä tällä saadaan aikaiseksi. Kahdeksan puolensa 855 oli tuo viimeinen ja ihan hyvä, että sitä mitä paketissa lukee, niin tälläkin väärillä. Tässä niin kuin huomaa, niin tämmönen pistolikaava, missä on tämä yläsilta, eli niin sanottu peukalonreikätukki, niin tämä on sitten tämän pultin käytön kannalta vähän semmonen, että jos meinaa nopeasti ampua, niin se pitää olla näin tämä ote. Niin tässä tulee nyt semmonen, että jos ammutaan otteella, jossa tuo peukalo on tuolla tukin sisällä, niin se on pikkusen hitaampi sitten aina purkaa tuo asento. Se hiastaa lataamista jonkun verran. Siinä mielessä tykkään sitä Precision-tukista enemmän, kun siinä ei ole tätä yläsiltaa, mutta sitten taas tämä on muuten paremman mallinen meikäläisen
mielestä. Ja sitten tämä tekee sen, että jos tähän laittaa tämän precision tukiin, niin se tulee takapainoiseksi tämä ase, joka tekee sitä vähän niin kuin hankalamman sitten, varsinkin kun ammutaan vapaalta kädeltä. No niin, siellähän sitä sitten olikin tuota niin asiaa. Eli tosiaan tässä tukissa todellakin painotus on tällä etutukilla parempi mielestäni myös tässä Hunter-versiossa. Eli henkilökohtaisesti en valitsisi tätä Hunter-mallin etutukkia, vaikka käytössä olisi tämä Hunter-kivääri. Eli nämä on tämmöisiä henkilökohtaisia valintoja, joita voi sitten tehdä tämän kiväärin kanssa, mikä on siinä mielessä hieno asia, että itse kullekin löytyy sitten sopiva paketti. No sitten niin on paljon kyselty sitä, että minkä verran nämä eri osat painaa, paljonko näillä tulee sitä eroa. Ja jos lähdetään etutukista, niin ero tällä Hunter-mallin tukilla tähän Precision-mallin tukkiin, tämä on 60 grammaa kevyempi, tämä on 574 grammaa, ja tämä Precision-tukki on 634 grammaa, eli 60 grammaa eroa. Siinä ei isosta erosta puhuta, mutta tasapainon kannalta se on aika iso, että tämä tasapainottaa huomattavasti mukavammaksi tämä omasta mielestäni. Mutta sitten takatukissa, niin tässä on sitten, nämä punnittiin molemmat kahdella spacerillä, eli tämmöisellä välilevyllä, mitä tässä tulee mukana. Ja näiden ero oli 88 grammaa. Ja tässä tukissa se paino tulee aika lailla taakse tässä versiossa, joka tekee siitä sitten tasapainovaikutuksen. Tämä tukki on sillä lailla hyvin ajateltu, että tämä sitten sille raskaammalle Precision-mallin piipulle, niin tämä sitten tasapainottaa taas sitä, mikä on tarpeen, mutta minun mielestä tässä Hunter-mallissa se ei oikein toiminut. Että se meni liian takapainoiseksi. Ja se oli sitä koron kanssa hakemista sitten laukausten välillä. Elikkä kaiken kaikkiaan niin tässä tulee semmoinen 148 grammaa painoeroa tukeilla. Eli ei nää nyt niin hirveästi kokonaispainon kannalta vaikuta, mutta enemmän tuo muut ominaisuudet ja ergonomia ja tämmöiset. No tässä semmoinen, mikä heti huomasi tässä Precision-mallin tukissa, niin tämä perälevyn säätö on todella hyvin tehty. Eli tässä on tosi hyvät kallistuksen ja korkeuden säädöt ja sitten perän niinkö lavan kieroutta voisi mulla ja kallistamalla perälevyä. Eli tää oli tosi näppärä saa siihen asentoon, missä se on kaikkein mukavin. Ja sitten tykkään tästä tukimallista muuten, että tässä on häiriötön pääsy kammelle. Eli tää on minun mielestä niin funktionaalisesti mukavampi. Mutta todellakin se paino sitten taas tässä Hunter-tukissa tekee sen, että tämä Hunter-mallin tukki on tässä mukavampi. No sitten kun nuo painoasiat on käyty tästä läpi, niin minkälaisia muita ominaisuuksia. Eli tässähän on tämä kiikarikiinnityssysteemi on nyt sitten erilainen kuin aikaisemmissa sakoissa on koskaan ollut. Eli tässä on lähdetty sakokiilasta ja myös pyöreästä lukonkehyksestä pois. Ja tässä on pikatinni. Ja sitten koska ihmiset käyttää varsinkin pitkän matkan ammunnassa monesti kallistettuja kiskoja, niin on vaikea tehdä kompromissi tämmöisen, että onko se tasainen kisko vai kallistettu kisko. Metsästyskäytössä normaalissa, missä ammutaan keskipitkille matkoille useinkin maksimissaan, ei ole tarvetta kallistetulle kiskolle, joten tässä aseessa oleva kisko on nolla, eli se on suora.
Mutta sitten tämä jalusta, mikä tulee tähän kiskoon kiinni, mikä on kisko itsessään, niin yksiosainen jalusta, niin tähän on saatavissa se kallistus. Eli tämä on saatavissa 0 tai 20 kulmaminuuttia kallistuksella. Ja silloin saadaan tätä kiikaria silmälleen tuonne, jolloin se sitten kompensoi pitkille ampumaetäisyyksille. Ja ei saa kiikaria, kun ei tarvitse käyttää niin paljon säätönaksuja, ja sitten ylipäätään, että ne riittää ne naksut sitten pitkille etäisyyksille toimittaessa. Lipas, se on tässä kivärissä omalaatuinen. Se tukee patruunan tuolta hartiastaan. Ja se tekee sitten sen, että se ei ole niin herkkä sille rekyylivaikutukselle tuo luodin kärki, mikä on hyvä asia. Se, varsinkin jos se ladataan, sanotaan äärimitoille, niin se monesti rekyylissä, niin rekyyli pieksää sitä luodin kärkeä ja aiheuttaa siihen ongelmia, että tässä on siinä mielessä hyvä tämä lipas, että se ei sitä tee. Lippaasta sen verran, sen lipastamisessa kannattaa olla huolellinen. Niin tästä näkee kyllä, että kummalle puolelle tuo patruuna menee tuolla lippaassa, kun se laittaa sinne, mutta se on sen verran, siinä on sivulike, että se saattaa laittaa epähuomiossa niin tuonne korokkeen puolelle sen ensimmäisen ja sitten toisella painaa sitä, jolloin se ei sieltä enää muljahda sinne väärälle tai niin tuolla oikealle puolelle. Ja silloin sitä on niin lipaskapasiteetista yksi pois. Että katsoo, että tuo menee aina tuonne oikealle kyljille lipasta se ensimmäinen lipastettu patruuna. Ja että sillä toisella painetaan se niin, että se on tuolla oikealla, menee tuonne oikealle puolelle ja seuraava tosiaan vasemmalle. No sitten jos muuten tätä asetta, tämähän on aika pitkälti Sako A7. Jälkeläinen lukon osalta. Eli kolmesulukolokainen lukko, joka on hyvin pitkälti samankaltainen kuin A7:ssä oli. Ja jousitoiminen ulosheitto. Ihan perustavaraa siinä mielessä. Mut sitten aletaankin katsomaan, että miten tästä saa näitä palikoita irti. No niin, käypä nyt läpi sitten, että miten tämä Hunter-mallin etutukki poikkeaa tuosta toisesta. Eli aloitetaan tämä homma, puretaan tämä ase täältä takaa. Takatukki irti. Sitten tässä on tämä etutukin muoviosien kiinnitys, niin tässä on vähän erillä lailla. Eli tässä muovikuoressa on yksi takaruuvi. Tuossa noin. Sitten täällä on nämä hihnalenkiruuvit. Näin. Joku vika siinä ruuissa, kun se ei mennyt lattialle asti. Ja sitten muovit irti. Noin. Sen jälkeen tämä chassis on tässäkin samoilla kahdella ruuvilla kiinni sitten. Eli tässä on nyt sitten tämä chassis. Niin chassis, jossa on sitten takatukikiinnitys, mutta oikeastaan tukki kiinnittyy kaikki tähän.
Ja tuota niin niin. Lähdetään katsomaan käänteessä ja järjestyksessä, miten tämä laitetaan kasaan. Mitä pitää huomioida tässä kasatessa? Eli ensin chassis paikalleen. Sen jälkeen takaruuvi tuonne hollille. Sitä ei saa tuonne paikalleen, jos tuo muovi on paikallaan. Sitten etumainen hihnalenkki ja rekyylivastin. Tämä menee vain niin, että tuo rekyylivastin on tuonne taaksepäin. Tai oikeastaan ei tuo rekyylivasti ole, vaan se tuo lippaa etuun. Otetaan välykset pois, jos siellä on niitä rekyylin suuntaan. Noin. Sitten tämä takimainen tämä kiinnitysruuvi prikkaa alle ensin. Jos tuota prikkaa ei laita, niin lukko ei mene kiinni. Nyt sitten kokeillaan tässä vaiheessa, että lukko menee ja toimii normaalisti. Toimii. Sen jälkeen käänteessä järjestyksessä siihen, mitä purettiin, niin etutukki paikalleen. Pannaan tuo ruuvi ensiksi. Sitten nämä sivulenkit. Tai sivukiinnityspisteet, jotka sitten noin, toinen, ja sitten tämä viimeinen. Sitten takatukki paikalle. Näitä kannattaa vähän nyt löysätä tässä, se menee pikkusen helpommin, kun silloin semmoista pelivaraa. Siinä se on aika nafti tuo sovitus tuossa. Noin. Pistetään tästä ylhäältä ensin. Noin. Ja kivääri on kasassa. Semmonen osa kuin S20 palikoitten kasaaminen ja vaihtaminen. Se ei ole ihan semmonen homma, että niitä tuosta niin kuin joka reissulle kannattaisi alkaa ehkä vaihtelemaan. Että enemmänkin semmonen, että siitä saa sitten tuota, niin halutessaan semmoisen, kun haluaa, ja antaa sitten vaikka olla sinne itselle tosiaan tuo mieluisin yhdistelmä, tämä takatukki ja Precision etutukki. Eli niillä saa semmoisen tähän piippuprofiiliin minun mielestä parhaan kombinaatioon, ja tosiaan siihen saa ne lisävarusteet sitten tarvittaessa. No niin, sitten katsotaan vähän sen sitä, että miten tämä kävi tuolla ampumaradalla. Ensimmäinen reissu meni vähän siinä, että huomattiin, että tämä oli aika lailla ammut tukkoon. Ja tuota, sitä sitten vähän putsattiin seuraavalle reissulle. Ja tuota, niin huomattiin, että se tarkkuus tulikin sieltä esille sitten komiasti. 26 milliä 150 metriä oli tuo Barnes TTSX-luodilla ladattu Sako Powerhead 2-lataus. Sitten siellä oli 5 laukauksen kasoja ammuin, niin se oli tuommoista vajaata kulmaminuuttia. Tämä oli Sako Rangella. Tämä oli tuoli Sellier Pellotin 140 Tactical. Tuossa oli toinen range kasa. Ja sitten tuota Hornady, tuo ärhäkämpi patruuna, sekin tuossa vajassa kulman minuutissa. Elikkä
käynti tällä on tasasta kuin mikä, ja tasaisuushan on yleensä merkki siitä, että se tarkkuuspotentiaalikin löytyy sieltä sitten. Eli kyllä kyseessä on tarkka ase, ei ole huti siinä mielessä tämä homma. Ja rekyli tässä on semmoinen, sanotaanko, välitön. Eli tässä ei ole semmoisia, tietenkin kun tässä on tämä alumiinirunkorakenne, niin se tulee sitten niin kuin, sanotaan se rekylituntuma semmoisena niin kuin suodattamattomana. Siinä ei ole mitään joustoja eikä muuta. Niin se on semmoinen, että Creedmoorina toimii hyvin. Varmasti vaimentimen kanssa toimii kaikilla kalibereilla, missä tätä on saatavana. Että jos siinä mielessä ei ole paha ammuttava. Tästä jäi oikein positiiviset vaikutelmat ja toivoisin, että tämmöinen modulaarisuus tulisi vähän isommassa mittakaavassa muihinkin kivääreihin. Erityisesti tässä, että tämä etutukivaiholla tästä saa niin kuin semmoisen mieleisen vehkeen, joka sopii ehkä meikäläisen tai jonkun muunkin käytötarkoituksen paremmin kuin tämä perusmalli Hunter-tukki. Niin se on todella hyvä piirre tässä kiväärissä ja semmoinen, mitä ei aikaisemmin tuotantokiväärissä oikeastaan ole ollut niin kuin isommassa mittakaavassa ainakaan. Eli tästä saa palikoilla kasattua semmoisen mieleisen paketin. Kiitoksia taas, kun olette katsomassa meidän videota. Tulkaa ensi perjantaina takaisin ja kommentoikaa, tykätkää. Jos ette ole tilannut kanavaa, tilatkaa kanava ja tilatkaa Riistalehti. Siellä näistä vehkeistä on sitten paperilla kaikki tekniset tiedot ja kommentit näistä, mitä näistä nyt onkaan olemassa sitten. Palataan viikon päästä, morjens!